Supersuosittu poppari Alma-Sofia Miettinen, 22, taiteilijanimeltään Alma, on solminut kansainvälisen levytyssopimuksen, voittanut musiikkialan palkintoja Suomessa ja ulkomailla ja tehnyt musiikkia esimerkiksi Charlie XCX:n ja French Montanan kanssa. Silti ympäri maailmaa keikkaileva Alma kokee toisinaan epävarmuutta ja suorituspaineita, nuorempana koin suorituspaineita esimerkiksi siitä, että pitää saada ylioppilaslakki. Nykyään minun pitää miellyttää aika montaa ihmistä, esimerkiksi levyyhtiöitä, ja koen paineita jatkuuko ura, tykkäävätkö ihmiset minusta ja saanko näyttää tältä, ne ovat paineita, joita minun pitää työntää pois. Tarvitsen vapauden tehdä, mitä teen, koska muuten paineet kuuluvat musiikissani, Alma sanoo Suomen mielenterveysseuran mielinauhakeräyksen lanseeraustilaisuudessa. Alma kertoo ajoittaisen epävarmuuden ajoittuvan hetkiin, kun uusi biisi julkaistaan, hänestä tehdään isompi lehtiartikkeli tai kun hän on mukana jossain TV-ohjelmassa. Silloin mietin, tykkäävätkö ihmiset minusta ja saanko ihan hirveästi kritiikkiä, ne asiat eivät kuitenkaan ole minun käsissäni. Olen yrittänyt ottaa asenteen uralla ja elämässä, että teen asioita ilman, että vahingoitan ketään tai olen kenellekään ilkeä. Jos hyväksyn tekemäni asiat, minua ei haittaa, mitä muut ihmiset ajattelevat. Instagramissa on vaikka kuinka siistejä ihmisiä, ja välillä toivoisi, että näyttäisi tuolta tai olisi kuin tuo. Alma esittelee Instagramissa 105 000 seuraajalleen varsin neutraaleja ja lähes käsittelemättömiä kuvia lähinnä keikkamatkoilta, paljasta pintaakaan ei näy. Alma yrittää suhtautua rennosti sosiaaliseen mediaan, mutta myöntää, että hänkin kokee toisinaan paineita siitä, millaisen kuvan hän antaa itsestään somessa. Minulla on hyvä ystäväpiiri ja tykkään siitä, miltä näytän ja siitä, kuka olen. En halua kilpailla kenenkään kanssa, mutta tietenkin Instagramissa on vaikka kuinka siistejä ihmisiä ja välillä toivoisi, että näyttäisi tuolta tai olisi kuin tuo. Instagram ei ole oikeaa elämää, eivätkä ihmiset ole todellisia siellä, minäkään en ole todellinen Instagramissa, minäkin otan selfieitä oikeasta kuvakulmasta, mistä tykkään. Kaikki tekevät sitä, ja siksi ihmisten pitäisi unohtaa paineet, Alma sanoo. Mielinauhakeräyksen kasvo. Alma halusi lähteä Suomen mielenterveysseuran mielinauhakeräyksen kasvoksi, koska hän on nähnyt lähipiirissään monenlaisia mielenterveyden ongelmia, kuten masennusta, paniikkihäiriötä ja syömishäiriöitä. Haluan puhua asioista isommalle yleisölle, koska koen, että olen nähnyt todella paljon. Ihmiset eivät saa tarpeeksi ajoissa ja helposti apua, Alma sanoo. Alma valitsija kirjoitti 1. huhtikuuta myyntiin tulevan mielinauhan viestin, ole tärkeä. Kuva, Hertta Hiltunen. Alma on mukana mielunauhakeräyksessä myös siksi, hän on huomannut, että ihmiset eivät uskalla puhua mielenterveysongelmistaan ääneen, vaikka niitä kokee jossain vaiheessa elämäänsä joka toinen suomalainen. Julkisuuden henkilönä hän voi normalisoida ja arkipäiväistää näitä asioita, haluan, että tästä tulisi helpompaa nuorille, ettei tarvitsisi täyttää papereita ja yrittää saada aikaiseksi jotain, Alma sanoo. Harkitsee terapiaa. Almaa viedään keikoilta ja haastatteluista toiseen, joten omaankin jaksamiseen on kiinnitettävä huomiota. Rauhoitun ja saan ajatukset pois päästäni hengittelemällä ja tekemällä meditaatioharjoituksia, se sopii kaltaiselleni, joka on menossa koko ajan, ja muutenkin vilkas, yritän myös puhua ystävilleni. Jos mokaan jollain tavalla, yritän kelailla, miksi mokasin ja miksi minulla on nyt paha olo. Tärkeintä on puhua ja miettiä asioita, ja osata päästää irti. Tällä hetkellä en käy missään juttelemassa, mutta ehdottomasti haluaisin, koska terapia ja asioista puhuminen on tärkeää, vaikka ei olisi mitenkään sekaisin. Ystävien lisäksi Alma haluaisi puhua asioistaan myös terapeutin kanssa. Pahimpina teinivuosina kävin puhumassa ihmisille. Tällä hetkellä en käy missään juttelemassa, mutta ehdottomasti haluaisin, koska terapia ja asioista puhuminen on tärkeää, vaikka ei olisi mitenkään sekaisin tai joka päivä huono olo, Alma sanoo. Se on tärkeää varsinkin, jos elää elämää, missä tapahtuu paljon kaikkea. Suosittelen sitä kaikille artisteille, minunkin pitäisi varmaan katsoa netistä joku henkilö.